Lähtikö kaikki laivat seilaamaan? Joo. Minneköhän asti ne menee? Ne menee tonne ja tonne. Ja tonne ja tonne ja tonne ja tonne. Voikohan ne mennä johonkin toiseen maahan? Joo. Se äiti, se toinen laiva meni Oprikseen. Mikä on Oprikse? Se elää mahtavasti helposti. Se toinen laiva meni Hoppisissoon. Mikä semmonen paikka on? Se Missä semmonen? Se Hoppisissa on tuolla päin. Hoppisissa on tuolla päin. Ai Ja tuolla tuolla. Loogissa on. Ja tuolla Jossain Hento. tuolla. Ja tuolla Sinto. Ja tuolla Hoksitto. Ja tuonne seilas monen aikana toisenlaisen laivan, jota minä uitin. Pääsoutuvene seilas 10 vuotta sitten. Minne se seilas? Se seilas tonne päin. Se näyttää kyllä ihan uudelta. Oho, Se seilas tonne päin. mikäs toi? Se seilas tonne laittuun. Pieni kerttu. Ei varmaan näy. Se on tommonen keltainen minikerttu, jossa on mustia pilkkuja. Äidin kädelle. Älä vauta sitä. Hei, ei saa tappaa. Hei, ja varovasti. Tuolla on joku tällainen laiva. Tuolla äiti, tuolla lähellä. Sekin seilaa tonne päin sinne laituriin. Se seilaa hienoiseen. Se- Kaukomaille. Ei, vaan se tuolla on kaupanmai. Tuolla näki se kauppamai. Tuolla päin näki se... Toisilla rannalla. Ei se kauppamai näki tuolla päin. Kauppa näki tuolla päin. Ei vielä tällaisen, mutta menee tonne. Tuijoki. Joo, toisella tonne. Vielä tällainen moottorivene. Yksi tällainen. Älä mene vielä. Yksi tällainen moottorivene. Noin. Meillä on monta. Miten tähän on kerääntynyt näin vanhoja puita? Kiinnostavaa. En pidä kiinni, pidä mitä täällä on? Peruutetaan nyt. Hei hei. Hei hei. Hei hei moottoriveneet. Hei hei moottoriveneet ja sousat. Ajetaan joka päivä tää sama reitti. Ei se mitään. Tää on joka päivä erilainen. Ei kun mennään takas. Et sä halua mennä näitä pitkaspuita?